Se on 27 kriittinen vuosi menossa. En tiedä siinä mitään kriittistä, mutta aika moni on heittänyt veivit. Miettikää, kuinka turhauttavaa. 27 pitäisi mennä eläkkeelle. Vietetäänkö yhdessä niitä eläkepäiviä? Kiitos kaikille, ketkä olette käynyt meidän keikolla läpi vuosien. Tänään oltais vähän kaivattu tönäysapua. Meillä on jos keikkapussi hyvin käyllä. Siitä meni, oliks se nyt ilmaukset, eli se oli sillä vähän kallella noita 50, siksi tää keikka oli vähän myöhässä. Ja kaikki soundcheckit ja kaikki, mutta iso käsi ennen kaikkea hei Fringe-yhtyö, ne tuli Tampereen. Ensi viikolla kuvaillaan tämän seuraavan biisin, tämän seuraavan sinkkumme uudelta levyltä, tämä on Jealous Sky. Tässä on jotain syksyä. Woo!